Tässä videossa me pelattiin ihan normaalisti Tynin kanssa kahakkaa, kunnes meille tuli pari bugia vastaan. Joten kannattaa katsoa video loppuun asti, jos haluat nähdä, mitä kaikkea tässä videossa tapahtuu. No, mä en oo niin tyhmä, mitä sä luulet. Kun kaikki tyypit, joita vastaan mä pelaan, on niin tyhmiä. Näin kyllä, että se pearlas. Mitä? Kuka tää on? Kuka tää on? Oota, älä tapaa sitä. Kuka tää on? Mä otan klipillä. Mulla on klipillä. Me löydettiin. Me pelataan. Älä hakkaa sitä. Mitä? Mistä näitä tulee? Ei! Mä yritin pelata. Chickens. Heippa. Aijaa. Sä autot ihan saakeli. Sä autot paljon hitaammin damagea kuin normiporverista. Aijaa. Täällä selviää ihan käpäälläkin. Juu, mä teleporttaan. Nyt Mä en oo vielä löytynyt sellaista. Siis mä oon kävellyt jotain 10 000 blokkia. Mä oon 1200 blokin päässä. Sust. Miten niin? Onks mä ettis sut? Ai sä tulet ettiin. Äijä, miksi täällä on Blazeattu ja Dark Oak blankkejä? Mä en kuole. Pitää tehdä oikeasti joku lore-video. The Dark Secrets of Realmin kahakka. Täällä on Elmerits. Mitä? Täällä maailmassa on Elmerits. Mä oon Ulgimin ja... Venä. Screenshotti. Varo! Ei. Mä otin jotain 5 miljoonaa screenshottia. Mä otin ainakin 3. Joo, tyynit. Mä otin 47 screenshottia. Ihan muuta. Ja lataa survivalia. No niin, nyt tehdään basenta. Mä en voi saada puuta. Eikö voi? No niin, mä teen basen nopeammin. Kato, mä teen basen tähän. Joo, tehdään semmosen ihan pirstaleisen näköinen tänne. Asetaan veepiä tänne. Ei noin paljon. Tää näyttää siltä, kun joku olisi ollut täällä viimeksi 10 vuotta sitten täällä maailmassa. Ei, mä oon jumissa. Se survivalia. Niin, mut mä voidaan tehdä puupikki. Meidän objektiivina on saada rautaa. No mun pikaksi. Tossa, kiitos. Ihan mukava. Näin, nyt me voidaan tehdä meidän base tänne laavapuuliin sisään. Mä muuten näen tänne laavan sisään, kun mulla on clear laava, niin mä pystyn tekemään täällä ihan rauhassa. Mä koitan mainostaa Ironia, mutta tästä on näin kaksi. Hei, mä löysin Ironia! Nice. Suoraan alas. Niin me päästään ylös. Vissiin uimaan. Mä näytän. Sain Realmin rareema item. Mihin se mun pearille lähti? Tän. Kato. Mä sain tän Kitin rareema item. Ai jää. Hei, mä löysin lisää Ironia. Tyyni. Mä saan sullekin Iron Pick. Tää on hullun näköinen tää meidän talo. Tilaa mun kanava.